Mä teen samalla videoa mun kanavalle. Tää tulee kahdesta lähteestä. Mä en oo siis tää kanavan isäntä, tai mä oon tän oman kanavan isäntä. Joo, meillä molemmilla on yhteiset kanat. Periaatteessa ne Tikkutyyppi alaviiva 5-5 ja sitten on tikkutyyppi alaviiva 2-4. Niin, joka on mukana. Ei ne kuulu sitä. Mutta nyt ei saa puhua rumia. Joo. Siis en mä ikinä puhukaan. Ei puhuta mitään keksistä. Joo, pitää leikkaa. Kat. Mä katoin, mä sain... Oh my god! Joo, mä katoin, mä saan hyvän pelän. Shitit siitä. Ei mä kidoilin! Mä sanoin sen P-llä aikaan suomeksi. Hei, no se... Ne bloodilataan editissä. Joo. Jos mä ikinä julkaisen tätä, mut kyllä mä julkaisen. Mennään hetki, mä tuun kohta. Voidaan me puhua tälläkin. Ui. Ei kannata. Ei kannata feikkaa ääntä. Kaikki se on vaan nolompaa sillä. Jep. Kun kaikki kuulee sun oikein äänen, se on ihan kauhean järkytys. Sano kun sä oot täskeen tehtyä kun sä teet Sano kun sä oot täskejä tehtyä, että sä teet täskejä. Joo. Mun puhelin lähti Kiinaan. Paljon pitää olla tilaajat, mä teen face revealin. Mä en oo vieläkään tehnyt, vaikka mulla on joku 300 tilaajaa. Ehkä joku 1000 tilaajaa jopa, 500. Okay. 500 vai 1000? Otetaan 1000. Otetaan 1000, 500 on realistisempi. Joo, 500. Otetaan 500, 500 on silmäriviili. Eli se on vaan riviili, siitä ei tiedä mitä mä riviilaan siinä, kunhan ei mitään yksityisaluetta. Niin. Eikö mä saa uudestaan päkkeen? Voi jumala. Unohdin. Mä saan taskeen tekevä taskeen. Siis mä saan taskeen hommaa taskeen. Mitä? Teknologia. Teknologia. Unohdin, mä saan koko ajan. Siis tää on hauskaa saada, mutta ärsyttävää. Sun pitää aina loputtaa ne kaikki yksitellen. Miksi sä voi painaa lunasta kaikki? Ai joo. Nyt se vaan antaa sinä. Ei kuulu. Ei jumala, se lähtee koko ajan tästä perhanan pelistä pois. Ei kato, mä oon 14 000. Kato. On omena. Okei. Okei, me käy kattoo markettia, siellä on jotain tullut sinne mun marketissa. Minä haluan käydä. Oikeesti. Minä otan tästä yhden tällaisepäkin. Eikö sä voisit ostaa? Saanko mä avaa sen sulle? Miksi pitää olla hiljaa? Mä en kato. Miksi pitäis olla hiljaa, Vilppu? En mä tiedä. Joo, ei oo hyvä. No mähän sanoo. Joo, kiitos. Kuka hittoja nyt oo? Se on sitten ne säästää noihin vaan seuraavana päivänä. Sitten mä voisin... Se olisi homma joku 10 25 tonnin päkkiä, mutta en suosittele. 25 tonnia. En suosittele. En mä osta yhden tällaisen. Homma yksi ja muu. Joo, homma yksi. Se on muuten siis useamman kuin yhden, se aika monta, mutta ei oo pelkkä. No niin. Se on vaan pörkki siinä, kun sä haluut. No mitä? No niin, tänne mä tekee sanoin, että yli 2005. Joo! Mä voin yhdessä 3 tonnin päkin. Et sä voi enää avaa 3 tonnin päkkejä. Muuta kuin jonkun ihme päkin. Aha. Ei nukut. Voidaanko mennä pelaamaan, mutta lippuu maltti. Otetaanko yksi tämmönen? Kato. Ei oo lähelläkään pörkkiä. Tää on kusetusta. Kyllä sä ehkä yhden hyvän pelaajan. Kerro mulle hyvä pakki. Ei oo mikään, kaikki paras on 3 tonne. Mä saan sen joskus. Huomenna. Se on 23 tuntia. Niin, sä saat sen huomenna tähän aikaa.
Eli mikä päivä nyt onkaan perjantai. Ei nyt on perjantai sisäksi. Eikö se... Torstai. Onko tänään Oot. Tämä on torstai, jos mä... Joo. Oh my god. Oh my goodness! Oh my gosh! Okei, kiitos. Vihdoin ja viimein. Sä et edes oo tässä koko pelissä. On. Et tän mukaan. Nyt ainakin on. Ei tän mukaan. Floydi. Eli mä sanon uudestaan siihen. Ootas hetken, mä teen pienen operation. Se on lopettanut ei olekaan. Ei mitään, se on lopettanut operation. Kohta pitäis tulla Onille. EA Sports. Tule game! Ai niin, toi mun kaveri Päkkäsen on hullun pelaaja mulle tänään. Haluatko kertoa? Siis se halusi, se avaa joku päkin mulle, se oli se 30 päkki. Sitten tänään mä sain siitä joku Karvahalin 110 base OVR. Oh my god. Ja miksi sulla on ton näköinen toi? Miksi mä oon sit tässä pelissä, mutta sä et oo tässä pelissä? Mä en oo tässä pelissä. Meppä kattoo mut. Joo, se on täällä. Ja pyydä kutsua. Ja sä mulle tuli aina. Olen omena. En mä kyllä omena. Oho, mitä? Miksi menee koko ajan väärään? En mä tiedä. Elämä on valintoja. Yes! Anteeksi. Minä aivastuttiin. Anteeksi, juon vettä. Ei pidä vettä, mä oon kupista. Anna vaan lyö mua pepuille. Mä oon juomassa. Mä oon. Welcome along to an evening that Mä was en made for all the pitches in Platoon. Kato. Ei oo ollenkaan. Ei saa Normaalisti After the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be. It's Liverpool, and they take on miten normaalisti mä puhun siinä näin. Haluan puhua siinä näin. Ei me ollaan valvottu. Siinä chillipuheen Ihan vai PT tämmönen matala tämmönen eduspuhe. Ihan PTV mä oon valvottu koko yö. No niin ollaan. Aika rakkaasti. Jos puhuttu meidän kaverikaan. Teillä on aika ihan äänen myös. Nyt kuulostaa ihan noilta John Cenalle kyllä. Oli hieno maali. Oli hieno maali. Pakko on saada myötän. Niin. Tai ei aina, se on semmonen tapping, niin se on paskamaali. Pois se. Pois. No niin hyvä. Putsaa se. Seguin. Ei vitsi, olisi syöttää vähän aikaisemmin. Turhaa. Paul Seguin. Dalglish. Dalglish! Mä haluaisin tehdä Karvahalilla maali. Cody Gakpo. Someone's given away. It's cleverly Kato won. mikä defendi, Karvahali syödä, täydellinen sitten Karvahali. Karvahali puolustaa! Tehtävä on puolustaa, ei seisoa. Hei, excuse me Karvahali. Te haluatte laittaa oikein, kuten ne puhutaan. Hei Reif! Referee! Penalty! It's a penalty! It's a penalty! It's a penalty! Pedaldo. Cristiano Ronaldo, juhi! Didier Drogba. Mä haluan tehdä sitä Halilla maali. Et sä? Saadaan. Se on Hei hullu. Reif! Miksi se syöttää sen niin kauas liikkuu? Ei, miksi ei syöttänyt? Nyt tää on itsekäs pelaa, kun se ei syöttänyt. Mä kidoin oho. Hop. Et ole tosissaan siitä. Mikäs kilmunen on kyllä Halilla? En mä tiedä. No kun peliskilli sillä on aina, mutta... Mä sen taas Karvahalilla. Oho, toi pikku lakipiikki. Oho! Tää on tää open peli. Nyt on vähän... Perhana tää pakka. Taklaus, no helppo. Do it. The end of the first 45 minutes. Away we go then for the second half, with Liverpool facing the challenge of turning this around. Veikkauksia. Jep. Ei
sanota ikinä totuutta, mutta voitte veikata. Aina voi veikata. Aina. Mut sit mä paljastan kommenteissa, jos Jossain vaiheessa. Sit kun menee Eikä ainut asia, missä tätä voi päätellä meidän ikäeroa, että se ei oikeastaan mitenkään. Eikä voisi jotenkin yrittää päätellä, että onko äänemuutossa aika tai joku tiedäkö, joku muu, mikä yleensä liittyy ikään. No ei sekään kun ole kaikki. Joillekin saattaa olla aika paljon aikaisemmin tai olla paljon selkeämät, kun taas joillekin se on paljon pienempi tai olisi pienen hetki. Ja toi mun kaveripäiväsiirros kohtaa mun oikein nimen. Seppo luutetaan. Mut se ei oo oikein nimi, koska... Se ei ois hänen oikea nimi, mutta se ei tuu tähän, se lähtee editistä mäkeen. Mut mä tuun joskus kertoo... Lähtee mäkeen. Mä tuun joskus kertoo mun oikein nimen jo Voin sanoa, kokonaan. mun oikea nimi on väärinpäin. Ei mikään. Sä tiedät, että se on helppo väärinpäin. Ja Motka! Te Karvahal maalit teidän. Osaatteko te ketään? Jos haluatte mun tälle 10 tykkäystä, niin mä tein mun huoneesittelyvideon. Okei, sitten tälle Niin sano. tälle videolle pitäisi saada, otetaanko yksi tykkäys per henkilö, niin se olisi tosi hyvä. Me saa yksi tykkäys, yksi keksi jokaiselle nälkiintyvällä ihmiselle. Ok. Tehdäänkö näin, kuule? Voi ja Ja jokainen ei voi lämpää se tykkäysnappia, ottaa pois ja laittaa takaisin, ei se niin toimi. niin. Ja sitten on vähän fair play. Jos on 100 ihmistä, Niin se on 100 tykkäystä, niin. kaikki tykkää. Jos on 99 ihmistä ja yksi tykkää, se yksi tykkää. niin. Jos... Oi. Iskeekö työ mun kanavaa? Mäkin tarvisin vähän tilaa ja mutta mulla olisi 300. Mulla on 2. Mulla on 2. Onko se toinen? Et sä muista? Mulla on se toinen, mutta onko se toinen? Se on se. Au. Se on yksi meidän kaveri. Ja arvatkaa mistä... Näyttää kuulostaa meitä vanhemmalta, Ja- mutta ei ole. Ja arvatkaa missä kaupungissa me asutaan. Niin arvatkaa sekin vielä. Arvatkaa mitä lätkäjoukkoutta mä kannustan. Arvatkaa mitä futisjoukkoita mä kannustan. Hyvin vaikeaa tietää. Ja me pelataan. Mutta jos tää video saa 10 tykkäystä, niin mä tuun ottaa koko mun huoneen, missä näkyy Jotain. kaikki mitä mulla on seinää. Paitsi tuo yksi mun sukunimi, mikä pitää sit, koska Heittää mäkeä siitä. mä en vielä Ei käytä